Viimeisten eduskuntavaalien aikaan niin persujen vieressä suuren voiton, niin mulle tuli sellainen mieleen, että mun täytyy lähteä mukaan muuttamaan politiikkaa, että Soinin retoriikkaalle täytyy olla vaihtoehtoja. Olen punainen ja vihreä. Mun mielestä näitä ei pidä niin kuin vastakkain asetella. Eli se esimerkiksi, jos otetaan vaikka tämä työllisyys, niin silloin jos me halutaan olla vihreitä, niin me tehdään esimerkiksi energiapolitiikkaa, kotimaisia energiaraaka-aineita ja sen myötä luodaan työtä, kun me luodaan sitä kotimaista kysyntää näiden uusien energiapoliittisten tuulien myötä. Sellaiset, ketkä joutuu vanhuksien kanssa tekemään paljon nostotyötä, niin heillä pitäisi olla mahdollisuus tehdä vaikka 6-tuntista työpäivää. Ei hiilivoimaa, mieluummin tuulivoima tai sitten täytyy myöskin keskustella siitä, että me pystytään käyttämään aurinkoenergiaa, me pystytään käyttämään metsästä saatavia raaka-aineita ja sitten myöskin niin kuin uusia ajatuksia, esimerkiksi merivoimaa, vesivoima, mutta vesivoima niin, että me ei kahlita liian suuria vesistöjä, vaan tehdään se niin kuin pienimuotoisena. Niistä suurista jähmeistä ydinvoimaloista pieniin aurinkokennoyksiköihin ja tuotetaan niissä sitä sähköä ja jaetaan sitä eteenpäin. Ei yhtä yhtenäistä liikuntajärjestöä. Eli me tarvitaan liikuntajärjestöjä, jotka hoitavat juuri nimenomaan sitä niin kuin normaalin suomalaisen liikuntaa. Ja sen lisäksi me sitten tarvitaan niitä kilpaurheilijoita varten ihan oma järjestönsä. Ne tarvitsee niitä esikuvia, ne tarvitsee niitä Teemu Selänteitä ja Saku Koivuja, kenen perässä on sitten mukava itsekin mennä kaukaloon vähän lämimään. Ei Natolle, kyllä puolustusvoimille ja omille itsenäisille puolustusvoimille. Jos me lisätään ylipäätänsä kaikkea elvyttävää toimintaa, niin siinä tapauksessa katsoisin, että puolustusvoimillekin pitäisi saada enemmän rahaa. Leikkaukset vai elvytykset? Tekemällä 5 miljardin elvyttävät toimenpiteet luodaan työtä, luodaan työpaikkoja, vähennetään niitä sosiaalisia ongelmia ja niistä syntyviä kustannuksia. Niin me tällä 5 miljardilla niin me luodaan se 10 miljardin säästö. Vasemmistoliitolle parhaat hallituskumppanit olisivat keskusta, demarit ja vihreät. Mä oon kova tekee töitä, mä oon kova verkostoitumaan ja sen lisäksi mulla on aito oikea halu oppia koko ajan uutta. Työtä, turvaa, toimeentuloa, niillä Suomi nousuu. Äänestä, älä nuku.